No niin, telkkarin käytöstä videota, eli tämä isompi kaukosäädin on tuohon pyöreiseen boksiin, mitä kautta tulee sitten noin normaalit TV-kanavat, eli ne tulee kaapelia pitkin, ja tämä pienempi on sitten tuohon itse telkkariin. Ja homma toimii sillä tavalla, että niin kuin nyt näkyy, tuolla on punaisena palaa tuossa digiboksissa valo, niin painaa täältä power-nappua sen eka päälle. Zoomataan, vaihtuu vihreäksi. Ja sen jälkeen sitten kun laitetaan telkkari täältä yläkulmasta kanssa päälle. Noin. Vähän on kovalla, niin laitetaan vähän hiljaisemmalle. Noin, niin lähti telkkari suoraan päälle. Ja sen jälkeen, kun se menee tuohon normitelkkarikanaviin, niin sen jälkeen sitten tällä isommalla kaukosäätimellä operoidaan. Ja tästä näppäimestä, kun painetaan, niin saadaan tuolta ohjelmaopas. Hyväksytään vielä tuosta keskeltä ohjelmaopas. Ja sitten nuolinäppäimillä pystyy katsomaan ja keskeltä taas sitten hyväksymään mitä kanavaa halutaan katsoa. Ja sitten taas sammutetaan tätä kautta ja tätä kautta. Sitten voi olla tilanteita, että jos joku on katsonut jotain muutakin kuin tätä normitelkkaria tai televisiokanavia, niin silloin se ei ole automaattisesti toi lähetys tai signaali tukkaa telkkarille tuosta boksista, niin silloin joudutaan katsomaan tätä kaukosäädintä. Ja samoin jos täältä nyt on laitettu ihan kokonaan niin äänet nollille, näissä on itse asiassa kummassakin on toi volyymisäädin, niin niin se voi olla semmoinen tilanne, että pitää käyttää vähän niin kuin kumpaakin. Mutta joo, jos on käytetty jotain muuta tai itse haluat katsoa, niin homma toimii sillä tavalla, että painat, joo, pitää hetken miettiä, eli tuosta kotinäppäintä keskeltä painat, niin silloin pääset tuohon alavalikkoon. Ja täältä pystyt sitten nuoli näppäimillä liikkumaan, mitä haluatkaan sitten katsoa. Ja jos sä oot katsonut jotain muuta, niin sun pitää valita, zoomataan tuolta vähän se, täältä lähdekohta. Paina OK. Ja sitten se on tämä määrittelemätön HDMI. On sitten just tää toi boksi homma, niin sitä kautta päästään sitten takaisin tänne Suomi-televisiokanavien pariin, jos ne on lähtenyt sieltä pois. Mutta jes, näillä ohjeilla ja sitten tosissaan vaan kummastakin poweria taas, niin lähtee pois ja tonne syttyy taas punainen palo.